Moi vaan kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa mä arvostelen tän Darth Maul mechin, eli aloitetaan arvostelu. Arvostellaan tää Darth Maul minifiguuri. Tää on muuten silleen ihan solid, ihan hyvä, hienon näköinen, mutta noi silmät, niihin olisi pitänyt laittaa pupillit. Se näyttää just sellaiselta hirviöltä. Ja Darth Maul vähän näyttääkin siltä, mutta noi silmät silti. Niistä olisi ehkä kansinut tehdä vähän erilaiset, ehkä laittaa pupillit siihen. Muuten tosi hyvä minifiguuri, muuten ihan hyvä. Tykkään. Nyt voitaisiin arvostella tää itse mechi, eli tää mechin nämä värit on sille ihan ok, mutta tää mech on aika tyylissä ja mitään sanomaton. Mun mielestä tässä on vähän ehkä liikaa laitettu näitä eri värejä. Mun mielestä nämä osat olisi voinut tehdä punaisiksi. Ja näistä jaloista ja käsistä olisi voinut tehdä vähän vähemmän palikkamaiset. Täältä takaakin tää on tosi tämmönen palikkamainen ja koko mekki on tosi sellainen palikkamaisen näköinen. Tää on vähän tylsä ja semmonen mitään sanomaton. No tää iso kaksipäinen valomiekka, se on hyvä juttu, se on niinku plussaa, mutta muuten tää näyttää tosi sellaiselta tyhjältä ja tylsältä. Ei oikein tuu mitään sellaista, että tää on niinku tajunnan räjäyttävää. Tää on aika tylsä semmonen. En mä tän mechin takia tätä settiä ostanut. Mä ostin sen tän minifiguurin takia, mutta silti joo. Tää on aika palikkamainen mechi. En mitenkään kauhean iso fani. Ja joo, vähän tylsä ja semmonen mitään sanomaton mech. Tää video alkaa nyt olemaan tässä. Kiitos paljon sulle kun katsoit tämän videon ja me nähdään ensi videossa. Moikka!